Jes. Just huomasin muuten, että on tullut näköjään 10 miljoonaa näyttökertaa tähän kanavalle. Se on aika melkoinen satsi meinaa, jos ajatellaan silleen tarkemmin. Mikä tässä meikäläisen elämässä niin kiinnostaa? Onks tää jotenkin niin erikoista? No on tässä ehkä jotain hyviä puolia, mutta on tässä huonojakin puolia, jos lähdetään silleen aattelemaan asioita. Taas mä menen täällä ilman paitaa, kuulkaas ihmiset, keittelee kahvetta. Onneksi naapurit eikä ketkään ole häiriintynyt siitä, että mä täällä välillä Vittu. Voiskos meillä nyt ottaa lääkettä tähän? Otetaan se yksi lääke, voidaan 9 alkaa ottaa sitten sitä viinaa. Missähän se muuten on? Hoho. B-vitamiinivalmiste. Miksi mulla on B-vitamiinia täällä? Mistähän mä nyt löytäisin sen lääkkeen, saatana? Ei löydy, perkele. Helvetti. Miten tää on mahdollista? Vittu, jos mä otan nyt ton yhden lääkkeen tosta, niin mitähän 9 aikaan tapahtuu? No on tässä kyllä kuitenkin vielä 7-8 tuntia, ei tässä mitään hätää. Otetaan perjantain aamulääkkeet tosta ja sitten 9 pintaa voi vasta ruveta kippaamaan sitten sitä kossua turpaan. No niin, sitten otetaan tosta suotatin putti. Vähän jostain pitäisi saada kahvin. On ne muuten puruja vai poroja, saatana? Häh? Täällä ei taas enää kauheasti ole. Onks musta tullut tällainen kauhea kahvin loppaaja? Fiinaa menee litratolkulla ja kahvia ja kaikkia mänöä. Limua täytyis hakee. Oi oi. Kävi vähän Pasin hellalle huonosti. Nyt siinä on muuten lantattu se 80 pullo. Mä laitoin sen tänne ja vettä. Tää on kirkasta. Kattokaas kun se väreilee. Näettekö te? Se ei ole sekoittunut silloin vielä täysin. Siitä on kysymys. Mä laitoin tän vasta eilen. Tää ei ole tänään niin hyvä, mutta kyllä se päähän käy. Se pitäisi viikon antaa olla. Silloin kun se on ihan sellaista tasasta lientä, niin se on silloin hyvää. Ja silloin sitä voi rauhassa nauttia. Nyt täytyy ottaa jääkaappiin, kuulkaas, lisää vettä tässä. Sit saa kahvia. Noin. Siitä päälle. Näin se lorisee kivasti se vesi ylöspäin. Miten se on mahdollista, saatana? Missä ei näy mitään muuta kuin putkia. Vettä vaan tulee, saatana. Ylöspäin. Kyllä mä ymmärtäisin, että se menisi alaspäin, mutta et ylöspäin. Joo, otetaan nyt sitä vettä tästä. Minusta toi kylmä vesi on oikeesti, siis semmonen ihan jääkaappikylmä vesi, niin se on niinku... En mä tiedä, sitä ei aina kaikki kyllä ymmärrä, mutta mikä ei ole niin hyvää kuin oikein saatana jääkylmä vesi ja sitä heittää sitten vaikka litra naamariin, saatana, ja sillä sitten mentäis. Otetaan toi tohon. Jahas. Rontille voisi antaa vähän aamiaista. Se onkin täällä
hyvin tehokkaasti. Tällaisen pullon mä meinaan tänään vetästä turpaaseen kuin turpaaseen. Raikas ja ravitseva. 80% luonnon tuote. Se on tärkeää, että niitä luonnon tuotteita arvostetaan, kuten 80% pirtua. Hän on. En mä taida antaa kuin puoli makkaraa tällä kertaa. Laitetaan ihan vähäsen tällaista. Vielä siellä on vähäsen. Jotta se ronttipojan paska kulkisi paremmin, pitää olla vähän luistaketta. Liukkaria sinne rontin ruuan sekaan. Tällainen herkullisen näköinen. Aiku on hyvän näköistä. Oi oi. Hyvää saatana. Pitäis katsoa miten se jakselis. Prontti. Makkara. Siinä on makkara. Väistäs vähän. Hei. Laita sen tohon. Noin. Makkara. Noin ja siinä se makkara nyt sitten valmistuu. Mistäs me löydettäis? Mulla olisi nälkä, mutta mulla ei oikein ole täällä mitään. Riisiä ja alakerrassa olisi hiiltyneitä ranskan perunoita. Raikas ja ravitseva vaihtoehto meille köyhemmille ihmisille. Miksi toi pulputtaa noin pitkään? Ai niin, on meillä perunoita tossa. Ne pitäis kyllä keittää. Niitä ei voi tuonne mikroaaltouuni oikein laitella. Täältä tähän ja oikein hyvää huomenta.